Tervehdys ja tervetuloa kaikille taas kerran Riekkissä on pari. Tätä toista jaksoa on odotettu aika kauan, mutta nyt se on saatu aloitettua. Ja tällä kertaa meillä on vieraana Oriveden perussuomalaisten puheenjohtaja Sami Kymäläinen. Ja Sami voisi vähän esitellä itteensä ja mikä sai Sami kiinnostumaan politiikasta ja tällaisia asioita. Joo, kiitoksia. Kiitoksia kutsusta. Ja tosiaan niin Sami Kymäläinen ja Oriveden perussuomalaisten puheenjohtaja ja kaupunginvaltuutettu tuolta Oriveneltä ja perheellinen 43-vuotias mies tällä hetkellä. Ja mua kiinnostaa, on kiinnostanut jo pitkän aikaa tämmöiset yhteiskunnalliset asiat, eli se, että mihin suuntaan meidän maa on menossa, mihin suuntaan ylipäänsä länsimainen yhteiskunta on menossa. Ja tuossa vuosien aikana, kun mä vietin niin sanotusti poliittista hiljaiseloa, niin mulla koko ajan kasvoi semmoinen huoli siitä, että tämä ei ole nyt menossa oikeaan suuntaan. Meidän täytyisi pikkuhiljaa alkaa miettiä uudelleen näitä asioita, että millä tavalla tämä meidän yhteiskunta on, niin kuin, tai nämä meidän yhteiskunnassa vallitsevat ajatusmallit on rakennettu. Ja oliko te kanssa se sama syy kuin monilla muilla, että yksikään näistä meidän niin sanotusti vanhoista puolueista ei niin kuin vastannut sitä, että ne rupesi pikkuhiljaa kaikki näyttää täsmälleen samalta. Juuri näin. Siis kun meillähän käytännössä ei ole muuta kuin pieniä nyanssieroja kaikilla muilla puolueilla tällä hetkellä, paitsi perussuomalaisilla. Esimerkiksi kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien ero on ehkä jotain verotuksellista pientä säätöä, mutta sitten tämmöiset suuret niin kuin ideologiset ja yhteiskunnan suuntaa koskevat linjaukset on aika lailla samanlaiset. Ja sitten pikkuhiljaa kun mä mietin asiaa, niin mä mietin, että pakko tälle asialle yrittää tehdä jotain, eikä vaan jäädä kattelemaan ja ihmettelemään, jos omasta mielestä asiat menee päin mäntyä. Ja kukaan muuhan ei sitä niin kuin periaatteessa lähde ajaan kuin sinä itse, koska ne kaikki muut puolueethan, ne on aina niin kuin sitä samaa, ja täältä ei oikein löydy ketään, ja jotain tällä asialla olisi tehtävä. Ja tänään meidän aiheena pääasiassa olisi feminismi, ja tähän alkuun meidän pitäisi nyt sitten vähän käsitellä sitä, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan feminismistä. Eli mehän haluttaisiin puhua niin kuin tämän päivän feminismistä, mitä esimerkiksi on naisasialiitto, vihreät ajaa, vasemmistoliitto, SDP:ssä aika monet. Eli tämä tämmöinen niin kuin nykypäivänä, että voimaantuneet naiset tekevät kaiken oikein ja valkoihoinen heteromies on kaikessa paha. Ja tästä meidän pitäisi niin kuin päästä puhumaan. Me ei missään tapauksessa haluta kumpikaan ajaa sellaista asiaa, että ei olisi tasa-arvoa, mutta tasa-arvo ei voi myöskään olla semmoinen, että se on lopputulosten tasa-arvo. Ja tätä niin kuin täytyisi saada haettua tänään tähän hommaan. Kyllä, nimenomaan. Että se lähinnä, siis feminismin määritteleminen on todella ongelmallista, kun feminismiä on oikeastaan niin monta erilaista sorttia kuin ihmistä, jotka kertoo olevansa feministejä. Eli tämä alkuperäinen feminismi jostain 1700-luvulta, tai mistä lie, niin sehän oli siis aivan kannatettava ajatus. Mm. Eli se, että kaikki ihmiset sukupuolesta tai ihonväristä tai mistä tahansa muusta riippumatta ovat tasa-arvoisia ja heitä tulee kohdella oikeudenmukaisesti ja reilusti, ja sehän on nimenomaan niin kuin asia on. Ja se on hieno ajatus, ei se mitään vikaa. Kyllä, mutta kun me viime kädessä, me ollaan hyvin pitkälti saavutettu ne rajat jo, missä ihmisiä kohdellaan nykyään tasa-arvoisesti Suomessa, ihmisiä kohdellaan tasapuolisesti, lähtökohtaisesti. Naiset ja miehet on ihan samassa asemassa. Lähdetään nyt sitten vähän tarkemmin käymään tätä feminismin tilannetta sitten tästä eteenpäin läpi. No niin, mitenkäs feminismi sitten tänä päivänä vaikuttaa työntekoon? No ainakin tänä päivänä on ajettu moneenkin paikkaan naiskiintiöitä feminismin takia, jotta saataisiin tasa-arvostettua työntekoa. Mutta mitäs mieltä Sami on näistä naiskiintiöistä yrityksiin? Mun mielestä ei pitäisi olla minkäänlaisia kiintiöitä yhtään missään, mitkä olisi määritelty jonkun muun kuin sen ihmisen sopivuuden tai pätevyyden siihen kyseiseen paikkaan perusteella. Että ei se, että minkälaiset välineet sulla on jalkojen välissä tai minkä värinen sä oot tai minkä painoinen tai pituinen sä oot, niin sillä ei pitäisi olla mitään tekemistä sen kanssa, että ootko sä sopiva johonkin tehtävään. Niin, tämähän tietenkään kun vedottiin nyt tähän, että minkä kokoinen sä oot sun muuta, niin siihenhän ei kuitenkaan vaikuta millään tavalla se, että naisilta saadaan kuitenkin vaatia esimerkiksi palomieheksi ihan samat asiat kuin miehiltä. Tietysti se miehen fyysisyys on etu, mutta
se, että siinä myös siinä työtehtävissä tarvitaan sitä fyysisyyttä. Eihän se voi olla niin, että meillä otetaan joku henkilö esimerkiksi palomieheksi, ja sitten kun siellä onkin joku satakiloinen, joka pitäisi saada pois sieltä, niin sitä ei vaan saada, koska on päästy sinne jollain tämmöisellä syrjinnällä. Koska sitähän joka ikinen erityiskohtelu on syrjintää. Kyllä, periaatteessa positiivinen syrjintä on ihan yhtä lailla syrjintää kuin kaikki muukin syrjintä. Et se, siinä mun mielestä nykyään vähän heijastuu sellainen rusinat pullasta ajattelu, missä yritetään saada johtopaikkoihin ja mahdollisimman tämmöisiin, niin voisi sanoa niin kuin hyviin tehtäviin, kiintiöitä, jotka perustuu sitten sukupuoleen tai johonkin muuhun. Mutta sitten jos nyt todellista tasa-arvoa ajetaan, niin silloin pitäisi yhtä lailla olla Helsingin viemärisukeltajilla sukupuolikiintiöt kuin vaikkapa sitten jossain lautakunnassa tai jossain muussa. Et jos halutaan, että yritysten johtotehtävissä on kiintiö, joka perustuu sukupuoleen, niin silloin se pitäisi ulottaa ihan joka paikkaan työelämään. Sairaanhoitajissa pitäisi olla 40% miehiä, insinööreistä pitäisi olla 40% naisia. Ja se, että millä sinne sitten päästäisiin, niin se onkin sitten todella, todella ongelma. Ja se äkkiä aiheuttaa myöskin sen, että sitten se ei olekaan enää kauhean pätevä se toiminta. Tuottaako semmoinen yritys enää oikeasti sitten rahaa? Pystyykö se yritys toimiin yritysmaailman realiteettien mukaan, jos ne pitää palkata aina puolet väestä vaan sen mukaan, mitä he on niin kuin muuten kuin päteviä, eli justiinsa sukupuolen mukaan esimerkiksi. No, ei niin varmaan ainakaan ideaalisti niin toimi. Että tässähän käy äkkiä se, että sitten siellä on puolet työntekijöistä on niin sanotusti peukaloiden pyörittelijöitä ja puolet on sitten niitä, jotka tekee oikeasti sen duunin, jolloin työvoimakustannukset nousee. Niin. En mä tiedä välttämättä, onko nyt peukalopyörittelijä on ehkä vähän liian radikaalisti sanottu, mutta se, että et kyllähän mikä tahansa yritys ja periaatteessa mikä tahansa yhteisökin, niin kyllähän siellä pyritään siihen, että saadaan maksimaalinen hyöty siitä tekemisestä, mitä siellä organisaatiossa sitten tekevät ihmiset suorittaakin. Jos kuvitellaan tosiaan, että mennään semmoiseen ajatusmalliin, että joka paikassa pitää olla sukupuoleen perustuvat kiintiöt, mikä siis olisi sitä todellista tasa-arvoa, ei se, että vain johtotehtävissä olisi sukupuoleen perustuvat kiintiöt, vaan joka paikassa olevat, niin miten sitten määritellään se, että miksi vain nainen ja mies on se akseli, jonka mukaan pitää jakaa nämä? Miksei esimerkiksi ole sitten ihonväri? Miksi se on seksuaalinen suuntaus? Tai sukupuoli sitten, no jos niitä olisi se 30 muuta, niin se olisi tietysti. Mutta tämähän itse asiassa tästä työelämästä ja näistä kiinteistöistä niin aika mielenkiintoinen osa-alue tämä, että aika moni, joiden kanssa mä oon jutellut, että mä en itsekään edes tiennyt, ennen kuin mä pääsin Jämsässä niin ympäristölautakuntaa, niin ne lautakuntapaikathan jaetaan nimenomaan sukupuolien mukaan. Kyllä. Ja mulla ei ollut tällaisesta asiasta esimerkiksi mitään hajua. Mä oon ihan niin kuin kuulla päähän löytänyt, että miksi näin? Eihän tässä ole mitään järkeä. Että eihän tässä niin kuin pitää järkeä, että sitten kikkaillaan jollain varapaikoilla ja pääpaikoilla ja näin. Se on, niin kuin, se on ihan täysin absurdia pelleilyä vaan. Eihän se ole niin kuin mitään tolkkua enää touhussa. Sitä se nimenomaan on. Ja Orivedelläkin, kun jaettiin näitä lautakuntapaikkoja, niin tietysti siellä pyritään mun mielestä fiksussa tämmöisessä lautakuntapaikkajaossa esimerkiksi pyritään huomioimaan sitä, että jos ihmisiä on valittu valtuustoon ja he on saanut paljon kansalaisilta ääniä, niin silloinhan heidän kuuluu myös olla lautakunnissa tekemässä päätöksiä, joita, tai ei päätöksiä, vaan näitä valmistelevaa työtä sinne valtuustoon. Ja sitten jos päästään siihen tilanteeseen, että valtuustoon kaikki valitut onkin vaikkapa naisia tai miehiä, niin silloinhan sieltä putoaa automaattisesti 40% näistä ihmisistä pois lautakunnista, koska he on väärää sukupuolta. Niin. Ja se, että onko se sitten tasa-arvo? Kuka siinä on se, kenen tasa-arvo siinä niin kuin menee? Eihän se on taas kerran lopputuloksen tasa-arvo, eikä se oikea tasa-arvo, joka on taas sen lähtötilanteen tasa-arvo. Sepä se, kuka määrittää sen, mikä on tasa-arvo. Niin. Sehän se ongelma tällä hetkellä juuri on, että kun puhutaan tasa-arvosta, niin toinen porukka puhuu nimenomaan lopputuloksen tasa-arvosta ja toinen porukka puhuu lähtökohtien tasa-arvosta. Mä taas haluaisin puhua aina pelkästään lähtökohtien tasa-arvosta. Ja mun mielestä oikeudenmukaisuus on esimerkiksi aika hyvä, että ihmisiä pitää kohdella oikeudenmukaisesti. Totta kai. Ja reilusti. Mutta se, että tasa-arvo on määritelmänä todella ongelmallinen, koska sä voit oikeastaan perustella melkein mitä tahansa tasa-arvoa. Kyllä. Et jos sä otat semmoisen tilanteen, että on henkilö A, joka on käytöissä, ja henkilö B, joka ei käytöissä, ja henkilö A maksaa henkilö B elämisen erilaisten verojen muodossa sosiaaliturvana, niin silloinhan sitä voidaan pitää ihan tasa-arvoisena
sekä sitä, että maksetaan sitä sosiaaliturvaa niin tälle henkilölle B, jotta hän pystyy elämään, mutta ihan yhtä lailla voidaan perustella tasa-arvoisena sitä, että henkilön A ei tarvitsisi maksaa veroja, koska hän on ne työt myös tehnyt. Kyllä. Tämä on vähän ongelma se, että et kuka määrittelee ja miten määritellään tasa-arvon käsite. Kaikkia tulee kohdella oikeudenmukaisesti, kaikkia tulee kohdella reilusti, ja sellainen lähtökohtien tasa-arvo on hyvä niin kuin lähtöasetelma. Ja se on aika pitkälti, se on jo oikeudenmukainen sinänsä. Kyllä. Siitä niin kuin se oikeudenmukaisuus mun mielestä niin kuin lähtee sieltä, että se on, että ketään ei niin kuin tiputeta ulkopuolelle vaan sen takia, että hän on syntynyt johonkin. Just näin. Mutta varmaan annetaan ne mahdollisuudet pyrkiä eteenpäin. Ja siihen ei pitäisi niin kuin sitten taas siellä vaiheessa, kun sä pyrit sinne eteenpäin, eli esimerkiksi vaikka sinne johtoryhmään, niin sinne päästä vaan sukupuolen mukaan, koska sen johtoryhmäpaikathan pitäisi valita sen mukaan, kuka on pätevin. Ja jos lähtökohdat on kaikille samat, niin osa siitä porukasta vaan on vähän pätevämpiä pääsee sinne johtoryhmään. Kyllä. Ja pääsääntöisesti ne ihmiset, jotka valikoituu vaikkapa johtotehtäviin, on sellaisia ihmisiä, jotka on kohtuullisen älykkäitä. Niitä löytyy tasan yhtä paljon molemmista sukupuolista. Sitten kohtuullisen vastuuntuntoisia ja kohtuullisen työteliäitä. Niitäkin löytyy tasan tarkkaan. Vastuuntuntoisia löytyy yhtä paljon miehistä ja naisista, mutta sitten taas sellaisia ihmisiä, jotka haluaa oikeasti tehdä töitä aivan älyttömän määrän, niin niitä taas löytyy paljon enemmän sitten miehistä kuin naisista. Eli tässä tulee sitten se ero, mikä selittää aika pitkälti, että miksi miehiä on paljon enemmän johtoasemassa, koska johtoasemassa olevat henkilöt saattaa tehdä 80 tuntia viikossa töitä. Näinpä. Ja siinähän tämä myös tämä ylitöiden määrä selittää niin kuin työelämässä todella tehokkaasti sen, että puhutaan naisten eurosta, joka on 80 senttiä laskennallisesti, mutta sehän tämä laskukaavassa otetaan huomioon vain vuotuiset tulot, kokonaistulot. Tässähän ei oteta huomioon ollenkaan sitä, että paljonko naisen tuntipalkka on tehtyä työtuntia kohden. Kyllä. Eli tehdyssä työtunneissa naisen palkka on enemmän kuin miehen palkka tänä päivänä. Periaatteessa näin. Ja sitten täytyy huomioida se, että miehet tekee paljon enemmän ylitöitä kuin miehet, mikä sitten nostaa sitä vuosiansioa huomattavasti. Totta kai ylitöistä maksetaan kuitenkin korotettua palkkaa vielä toistaiseksi. Sun ei tarvitse kun tehdä kuin 4 tuntia ylitöitä viikossa, niin ansiotaso voi nousta 15-30% kyllä kuukaudessa. Niin se on aika merkittävä. Se on merkittävä summa. Tokihan iso osa tuosta selittyy sillä, että naiset hoitavat enemmän lapsia kotona kuin miehet vielä tänä päivänäkin. Mutta sitten taas, kun sitä samaa eroa on havaittavissa myös naisilla, jotka ei ole perheellisiä. Eli periaatteessa se ei kokonaan selity sillä. Miehet näyttää siltä, että miehet on alttiimpia tekemään ylitöitä. Miehet on halukkaampia tekemään ylipäätään paljon töitä. Ja monesti tuntuu ainakin siltä, niin kuin tuossa yritysmaailmassa muualla, että miehet on niin kuin paljon enemmän keskimäärin orientoitunut menee sinne ylöspäin. Että se niin kuin miehet on kilpailuhenkisempiä. Ja se taas johtuu todennäköisesti testosteronitasoista ja muista. Näkehän se koulumaailmastakin, että kyllä miesten kilpailuhenkisyys on paljon suuremmalla tasolla kuin naiset. Kyllä, se on juurikin näin. Sitten taas, että ruvetaanko me sitten yhteiskunnan toimesta subventoimaan jotenkin sitä, että toinen sukupuoli on kilpailuhenkisempi kuin toinen. Eikö se johda sitten sellaiseen tilanteeseen, että toinen porukka tekee ihan jäätävästi töitä päästäkseen johonkin, ja sitten toinen porukka ei joudu tekemään ihan niin jäätävästi töitä päästäkseen johonkin. Eihän sitä nyt voi ihan noin yksinkertaisesti sanoa, että totta kai ihan nyt kuka tahansa, joka pääsee mihin tahansa johtotehtävään, kiintiöllä tai ilman, niin onhan hänen jonkun verran täytynyt töitä tehdä kyllä elämänsä aikana. Että eihän sinne kukaan pääse niin kuin ihan sormien napsauttamalla näin, että se täytyy huomioida. Mutta silti se periaate, että jokaiseen tehtävään pitäisi valita se sopivin ja pätevin henkilö, nimenomaan tuossa järjestyksessä aina se pätevin ei ole sopivin. Näin. Mutta sopivin henkilö riippumatta siitä, mitä sukupuolta hän on. Niin, taikka mitä ylipäätään hän niin kuin muuten edustaa, että se ihminenhän siinä on se. Siis nimenomaan, ja se ihmisen sopivuus siihen tehtävään, niin se, että kaikki muut asiat on täysin sivuseikka. Ei sillä ole mitään merkitystä, mitä sä ajattelet tai mihin sä uskot tai mikä on sun seksuaalinen suuntaus tai mikä tahansa, mutta ei niillä ole mitään merkitystä jonkun tietyn spesifin tehtävän suorittamisen kanssa. Ei niin, jos se teet tietty spesifi tehtävä, ei semmoista jotain asiaa vaadi. Nimenomaan. Mutta silloin taas se myöskin tullaan taas siihen alkuperäiseen asiaan, että se pätevyys
on siellä taustalla silloinkin, koska se tietty tehtävä spesifisti, niin kuin esimerkiksi palomies, vaatii sitä fyysisyyttä. Kyllä. Jolloin miesten on paljon helpompi päästä sinne, joka taas, mutta se on taas kerran se pätevyys. Sehän sieltä takaa aina kuitenkin loppujen lopuksi näkyy ilmentyvänä, jota niin kuin haluttaisiin koko ajan kiertää sillä, että järjestettäisiin just joku tämmöinen helpompi reitti sinne. Tämä oli ihan mielenkiintoinen. Mä luin tässä päivänä muutamana sosiaali- ja terveysministeriön tämmöinen tasa-arvo, oliko se nyt virasto tai toimisto, niin siellä oli 18 työntekijää, joista yksi oli mies. Ja tämä oli nimenomaan, tämä oli muistaakseni tasa-arvoyksikkö. Tämä oli vuodelta 2015 tämä uutinen. Ja kun sitä kysyttiin sitten tältä yksikön johtajalta, että kuinka tässä nyt näin on päässyt käymään, että tasa-arvoyksikössä on 18 työntekijän joukossa on vain yksi mies, niin vastaus oli se, että heillä on hakukriteerit hyvinkin tiukat ja yksinkertaisesti suurin osa hakijoista on naisia. Mutta onko se väärin? Ei. Nimenomaan. Se ei todellakaan ole väärin. Niin. Mutta se, että jos me noudatettaisiin johdonmukaisesti sitä logiikkaa, että tasa-arvoisesti täytyy täyttää erilaiset paikat sitten kiintiöillä tai joillain muilla, niin sillä logiikallahan tuolla pitäisi sitten olla 40% miehiä. Kyllä. Riippumatta siitä, ovatko he yhtä päteviä kuin naiset. Nimenomaan. Ja tämä keskustelun piirhe jää lähestulkoon aina pois tästä koko tasa-arvokeskustelusta ja feminismikeskustelusta tänä päivänä. Eihän juuri koskaan, siis kukaanhan ei halua niitä naisia sinne viemärisukeltajiksi. Mm. Ja kukaanhan ei puhu siitä, että on myöskin yrityksiä, missä johtotehtävissä on enemmän naisia kuin miehiä. Niin eihän kukaan ikinä sitä, ei kukaan kyseenalaista, että se olisi väärin. Jostain syystä se on vaan väärin, se aina silloin, kun naisia on vähemmän kuin miehiä. Kyllä. Ja tää, niin kun, tässä on just se, niin kun, että onko tämä feminismi nyt tässä kohtaa enää sitten niin kun, naisten ja miesten tasa-arvon puolella, vai onko se jo naisten etujen puolella, vaan että naisia pitäisi niin kun, saada helpommin jotain tehtyä. Ja senkin voi ihan hyvin kyseenalaistaa, että onko feminismi ylipäänsä edes naisten etujen asialla. No ei todellakaan ole. Se, niin kun, tällä hetkellä näyttäisi siltä, että naiset on tyytymättömämpi kuin koskaan. Mm. 50-luvun lopulta muistaakseni, tai 60-luvun alusta on tehty tyytyväisyystutkimuksia miehille ja naisille. Naisten onnellisuus elämään on laskenut koko ajan. Mm. Eli periaatteessa tämän päivän nainen on onnettomampi kuin nainen 60-luvulla. Toki sitä voidaan sitten sanoa, että mistä se johtuu, mutta näin on tutkimustulokset. Tutkimustulokset on osoittanut, että naiset voivat tällä hetkellä huonommin kuin koskaan aikaisemmin. Niin, ja sitä koitetaan sitten taas. No, siinäkin on mielenkiintoinen juttu, että me varmasti ollaan molemmat sitä mieltä, että se naisten huonompi onnisuus osasyltään voi johtua just tästä feministisestä liikkeestä ja tästä, että naiset halutaan mahdollisimman tehokkaasti koko ajan työelämään. Mutta sitten taas, jos mennään kysyyn sitä taas sitten esimerkiksi tämän päivän feministiltä, niin hän on ihan satavarmasti taas sitten sitä mieltä, että se naisten tyytymättömyys johtuu siitä, kuinka me patriarkaalisesti niitä sorvetaan koko ajan. Nimenomaan. Että tämä sama kysely, niin siitä voidaan tehdä kaksi aivan täysin erilaista johtopäätöstä. Se, kumpi johtopäätös on enemmän oikeassa, niin olisahan sekin tutkittavissa ja selvitettävissä. Eihän se olisi niin kuin, ei se olisi mahdotonta, mutta sitä ei vaan todennäköisesti kukaan oikeastaan halua tehdä. Ei varmaan, koska se saattaisi olla aika ikävää. Niin. Se lopputulema erityisesti näiden feministien näkökulmasta. Ja nyt täytyy taas muistaa se, että feministi ja nainen ne ei ole sama asia. Että suurin osa naisistahan on tällä hetkellä, mitä mäkin olen ottanut asiaksi, niin mä kyselen aika usein nykyään naisilta, että tunnetko sä, että sua sorretaan täällä yhteiskunnassa? Tunnetko sä, että sinä olet jotenkin estetussa tai heikommassa asemassa kuin miehet? Ja vastaus ihan järjestelmällisesti, että ei tunne, ei koe. Ja tämä on saanut mut itse uskoa entistä enemmän siihen, että ei se feministisen ideologian pohjimmainen aate ei ole parantaa naisten asemaa. Saatikka tasa-arvo, sitä se ei ainakaan ole. Sitä se ei ainakaan ole nykyään, mutta sekään, että väittämä, että sen tarkoitus olisi parantaa naisten asemaa, niin kyllä siinä ainakin täytyy sitten kyseenalaistaa se, että mitä ne feministit tarkoittaa sillä aseman parantamisella, koska tällä hetkellä esimerkiksi näyttää tosiaan siltä, että miesten onnellisuus on nousussa ja naisten onnellisuus on laskussa. On semmoinen tutkimus tehtiin esimerkiksi Amerikassa vuosien 1997 ja 2012 välillä sellainen lausuma kuin, että onnellisen, tämä nyt ihan sanatarkkaan muista, mutta sisältö oli aika lailla tämä, että onnellisen elämän yksi tärkeimpiä asioita on hyvä avioliitto.
tällainen väittämä. Kysyttiin muistaakseni 18-34-vuotiailta naisilta ja miehiltä. Naisilla tällä 97-2012 välisenä ajanjaksona, niin naisilla oli tähän väittämään positiivisesti suhtautuvien prosentti noussut muistaakseni 32%, eli melkein kolmanneksen. Ja sitten taas samanikäisillä miehillä se oli laskenut 17%. Eli nyt näyttäisi, tai ainakin tämän tutkimuksen valossa näyttää siltä, että nuo ainakin amerikkalaiset, ja mä uskon oikeasti, että tämä on verrattavissa ihan muuallekin maailmaan. Kyllä siis länsimaalaisissa yhteiskuntiin varsimasti, koska Amerikkahan on kuitenkin länsimaa. Tietysti sitten on oma lukunsa kaikki muut maat, mutta niin kuin länsimaalaisilla. Kyllä. Että länsimaiset miehet ei halua enää niin paljon mennä naimisiin, kun taas länsimaiset naiset haluaa mennä naimisiin enemmän kuin aikaisemmin. Ja tämä varmaan mun mielestä korreloi ainakin sen kanssa, sen onnellisuuden kanssa. Että totta kai se, että jos... Niin naiset jos haluaisi naimisiin. Naiset haluaa naimisiin. Kyllä. Miehet taas ei halua enää niin paljon naimisiin. Jolloin se taas sitten korreloi just sen kanssa, että naiset ovat onnettomampia, koska he haluaisivat naimisiin, jotka pääsee, ja miehet taas sitten voisivat olla onnellisempia, koska ne ei... Haluan naimisiin, niin pahentaa sitten, ei myöskään mene naimisiin. Siis ja siis tässähän tulee tämä, mikä liittyy työelämään. Työelämään on tämä, että naisethan kouluttautuu, esimerkiksi yliopistoissa valtaosa opiskelijoista on naisia nyt. Lääkäriopiskelijoista on valtaosa on naisia. Elikkä sitäkään kautta, kun sä mietit ensinnäkin työelämän kannalta, niin eihän, ei ole mitään indikaattoria siitä, että naisia jollain tavalla sorrettaisiin. Naiset saa mennä ja se on suositeltava, pitää mennä. Jos sulla on älliä päässä, jos sä oot fiksu ihminen, niin sä meet ja opiskelet itsellesi hyvän ammatin ja susta tulee tärkeä palanen yhteiskunta ja sä alat rakentaa tätä meidän maata. Niin se on aivan loistava ajatus, ei siinä ole mitään. Mutta se, että kun kaikki tämänhetkinen näyttö osoittaa, että näin on jo ollut. Valtaosa yliopistossa opiskelevista on naisia. Se ainoa ero, mikä nykyään on se, että miehet opiskelee teknisiä aloja, siellä on vielä miehillä yliedustus, ja naiset taas opiskelee käytännössä kaikkia muuta. Niin, ja tekniset alat nyt vaan tuppaa olemaan ehkä vähän miehisempiä. Monesti miehiä... Vaikka feministit ei tykkää siitä kyllä. Niin. Näin ei saisi missään nimessä, näin ei saisi sanoa. Mutta siitä huomioon, se on vaan fakta, että siis on lapsia, niin kyllähän tytöt ja pojat vaan yleisesti ottaen tykkää just siitä, että pojat tykkää koneista aika paljon, pääsääntöisesti enemmän. Eikä se poista sitä, etteikö olisi tyttöjäkin, jotka tykkää koneista. Ei, totta kai on. Mutta se vaan se suhdeluku on niin kuin aika varmasti aika räikeä. Suhdeluku on, sanotaan tuolla huippupäässä, siis persoonallisuuspiirteethän menee sillä tavalla, että miehillä ja naisilla ei keskimäärin niissä ole hirvittävän paljon eroa. Esimerkiksi johonkin teknisyyteen suuntautuminen, niin se taitaa olla jotain 60-40 se jakauma. Elikkä jos saatat 100 ihmisestä 10 tohon, niin 6 niistä on miehiä, jotka on kiinnostuneempia tekniikasta, ja 4 on sitten naisia, jotka on kiinnostuneempia tekniikasta. Mutta kun se täytyy muistaa, että sehän ei ole se keskiverto siitä väestöstä, joka menee insinööriksi tai sairaanhoitajaksi siellä toisesta päässä, vaan ne on ne, jotka on äärimmäisen kiinnostuneita sitten tuosta... Nimenomaan teknologiasta tai tällaisesta, tai sitten toisessa päässä on tämä niin kuin sairaanhoitaja, opettaja, ihmisten kanssa enemmän tekemisissä oleva, niin siellä on taas sit vastaava yliedustus sitten naisiin. Ja se on sitten taas, sitähän yritetään nyt kovasti meidänkin maassa, että täytyisi saada naisia opiskelemaan insinööreiksi ja miehiä täytyisi saada opiskelemaan sairaanhoitajiksi, mutta ei, mutta mä en nyt ainakaan näe, että jos ei ihan pakottaa ruveta, että se tulisi ihan hirveästi muuttua tuossa itsellään. Ihmiset menee Suomessa nykyään opiskelemaan sitä, mikä kiinnostaa heitä. Ja sehän pitäisi olla paras vaihtoehto. No, niinpä. Että jos olet nainen ja haluat opiskella sairaanhoitajan, miksi that's it fine? Sehän on positiivista, että sä haluat opiskella sairaan. Paitsi feministien mielestä. No niin, se on tietysti totta. Mutta siitä huolimatta se on niin kuin mun näkövinkkeessä on äärimmäisen positiivinen asia. Että jos haluat lukea itse sairaanhoitajaksi, lue itse sairaanhoitajaksi, jos vaan pääkoppa riittää. Ja sama homma sitten, jos haluat lukea itse insinööriksi tai ihan missä tahansa, niin se on niin susta itsestäsi kiinni. Ei siitä, kumpaan sukupuoleen sä oot syntynyt, koska niinhän se pitäisi mennä. Ja nyt koitetaan koko ajan niin just siihen, että se olisi niin tasa-arvostaa sitä, että pitäisi olla saman verran kaikkialla kaikkia työelämässä. Mutta kun se ihmisten pitäisi antaa valita itse. Miksi pitäisi olla niin, että joku... ulkopuolinen taho tulee taas määrittelemään sitä, että mitä sä saat tehdä sen puitteissa, koska sä olet jotain. Niin,
No se, tää on se tasa-arvo. Tää on se paradoksi. Niin, ja tää on se tasa-arvon pelottava puoli. Niin. Siis se, että äärimmilleen vietynä tasa-arvohan tarkoittaa sitä, että tasan tarkkaan jokaiselle määrätään, niin, mitä hän tulee tekemään, kyllä, jotta se olisi väestön tasolla tasa-arvoista. Niin, ja se on nimenomaan lopputuloksen tasa-arvo. Se on nimenomaan lopputuloksen, mutta siis kyllähän se näin on, että jos sinä viet ihan, siis jos sinä otat tasa-arvon ja teet siitä semmoisen dogmaattisen totuuden, että kaikki pitää olla tasa-arvoisia, 50% insinööreistä pitää olla naisia, 50% hoitajista pitää olla miehiä, no silloinhan se tarkoittaa sitä, että sä oot pakottaa ihmisiä. Niin, nimenomaan. Eri puolille. Entä muuta vaihtoehtoa, koska se ei, ihmiset eivät halua sitä, ei kuitenkaan ihmiset ei vaan halua toimia niin. Kyllä Suomessa ihminen saa tasan tarkkaan itse valita, mihin haluaa opiskella. Et se argumentti, mikä esimerkiksi feministeillä on tätä vastaan, on se, että meillä on sosiaalisia ja kulttuurillisia vaikutuksia, jotka painostaa sitten naisia menemään esimerkiksi hoitoalalle ja miehiä menemään insinööreiksi, ja meillä on sosiokulttuurinen puristus, mikä aiheuttaa sitten nämä. Ja siis varmasti siis sosiaalisella ympäristöllä, kulttuuriympäristöllä on jotain merkitystä, totta kai. Eikä siis kyllä, kukaan voi sitä kieltää, että ei, semmoisella asioilla olisi. Ei, mutta se, että jos väitetään, että ihmisellä ei olisi minkäänlaisia geneettisiä taipumuksia suuntaan tai toiseen, niin sehän nyt on niin pölhökustaa väite, ettei mitään rajaa. Et sä et yksinkertaisesti, jotkut ihmiset tykkää olla enemmän toisten ihmisten kanssa, jotkut ihmiset tykkää enemmän näperellä asioita. Ja näyttää nyt siltä, että se jakautuu sillä tavalla, että hieman useampi mies haluaa näperellä jotain teknisiä asioita, ja hieman useampi nainen haluaa sitten hoivata jotain. Näinpä. Ja voihan se olla tietysti niinkin, että se on oikeasti niin kuin pitkän ajan evoluution ja kaiken tulosta, naiset haluaa hoivata enemmän, miehet niin kuin näperellä enemmän. Mutta onko se sitten huono asia? Koska ne kuitenkin ne ihmiset nauttii sitä elämästään siltä. Kun sehän tässä pitäisi olla se kaiken pohja, että ne ihmisillä on kivaa täällä. Eihän se pitäisi olla, että teidän pitää olla tasa-arvoisia, jotta tämä maailma näyttää tasa-arvoilta. Vaan sehän pitäisi olla nimenomaan just niin, että jos nyt haluaa, niin saa tehdä niin kuin ne haluaa. Siis nimenomaan yksilön vapaus. Länsimainen yhteiskunta perustuu yksilön vapauteen siihen, että yksilö saa itse määrittää sen, että mitä hän on, mitä hän tekee, mihin ammattiin hän ryhtyy. Totta kai hän tuo mukana myös velvollisuuksia, että se pelkkä vapaus siinä se pointti ole, mutta se, että verrattuna tähän vapaus siitä, että sä saat tehdä periaatteessa tietysti ei nyt ihan mitä vaan, mutta mitä vaan, ja tavoitella mitä vaan, jos susta ei siihen ole, niin sä et pääse sitten. Tästähän niin kuin tämmöisessä niin kuin työelämässä pitäisi aina kyse. Tuokin on vähän ongelmallinen käsite, koska siis feminismin näkökulmasta, koska ethän sä nyt voi sanoa kenellekään, että sä et pysty jo. Niin, no. Nykyäänhän miehetkin pystyy jo synnyttämään. Niin, no se on tietysti totta, joo, mutta no, kuitenkin faktat, ne on faktoja, ja sille ei vaan voi mitään. Kovasti yritetään. Niin, sitä yritetään jo. Mutta eiköhän me siirrytä tästä synnyttämisestä jo kohti seuraavaa aihetta. Mitenkäs tänä päivänä sitten feminismi liittyy ihmisten pariutumiseen? No, tietenkään homoliitoissa se ei vaikuta mitään, mutta jos nyt keskitytään heteroliittoihin ja miesten ja naisten välisiin suhteisiin ja siihen, kuinka ne miehet ja naiset enää löytää toisensa. Voiko tänä päivänä mies pyytää naista treffeille vai pitäisikö naisen hoitaa se pyytä? Kumpi maksaa ravintolalaskun, kumpi avaa oven ja kumpi menee ensin siitä ovesta? Onko näillä asioilla enää mitään merkitystä kenellekään? Niin kyllä varmaan tämmöiselle ihan tavalliselle naiselle on, ja tavalliselle miehellekin on aika lailla tällaiset perinteiset sukupuoliroolit vielä voimissaan. Että ehkä tämä on enemmän tämmöinen feministinen yritys sekoittaa ihmisten päätä. Ja nuorilla se on onnistunutkin jonkun verran. Et kuten tuossa aikaisemmin puhuttiin, niin juuri siitä, että nuoret miehet ei halua enää mennä naimisiin, vaikka nuoret naiset haluaa mennä naimisiin enemmän. Naiset on onnettomampia nyt kuin aikaisemmin. Et näin, semmoista suoraa syy-yhteyttä on vaikea löytää, mutta jotenkin ainakin itsestä tuntuisi siltä, että se jatkuva
miehisyyden ja maskuliinisuuden alasajo, mitä pyritään tekemään yhteiskunnassa, niin vaikuttaahan se väkisinkin erityisesti nuorten miesten kehittymiseen ja siihen, että millä tavalla he hahmottaa ympäristönsä ja erityisesti niin kuin vastakkaisen sukupuolen. Eli se, että jos tämmöiselle teini-ikäiselle pojalle kerrotaan koko ajan median tai jonkun muun toimesta, että tämmöinen toksinen maskuliinisuus on mädättänyt koko yhteiskunnan ja se on syypää Afrikan nälänhätään ja naisten sortoon ja Syyrian sotaan ja suurin piirtein kaikkeen muuhun mahdolliseen. Ja siis itse asiassa tämmöinen termi toksinen maskuliinisuus, kun miettii sitä, että jos sä ajattelet, että sä oot nuori teini-ikäinen poika, sä oot pääsemässä niinku siihen ikään, että sä alat niinku miehistymään. Ja sit sä luet lehdistä, nyt Aamulehdessä tätä termiä on käytetty muutamankin kerran, kun toksinen maskuliinisuus, joka niin kun saa miehet käyttäytymään niin kun elukat tai jotain muuta vastaavaa, niin se on oikeasti pöyristyttävää. Kun sä ajattelet, että tommoselle nuorelle ihmiselle syötetään tuommoista aivan täyttä potaskaa, mitä se vaikuttaa sille nuorelle ihmiselle siihen ajatusmaailmaan, minkälainen tunne hänelle tulee siitä, että se sukupuoli, mitä hän edustaa, on niin kun paha, kaiken pahan alku ja juuri. Niin siis kun valkoisesta heteronista koitetaan tänä päivänä saada semmoisi niin kuin periaatteessa paholaiseksi, että se on kaiken pahan alku ja juuri, ja niin kun miettii just jotain yläasteikäistä poikaa, kun vaikka oltaisiin nimenomaan siihen yläasteelle asti päästy siinä ajatusmallissa hyvin pitkälle, että miehessä ja naisessa ei ole mitään eroa, liikuntatunnit on menty samoissa, ei ole mitään sukupuolieroja, sukupuoliroolit on kaikki nollissa, mitään ei ole merkitystä millään. Mutta joka tapauksessa sitten, kun se mies tai poika tässä kohtaa ja tyttö tulee tiettyyn ikään, niin yli 95% se vastakkainen sukupuoli vaan rupeaa kiinnostaa. Ei se niin kuin poistu sieltä mihinkään, mutta sitten kun se on miehillä, yritetään mennä koko ajan alas sitä, että ne ei saisi niin kuin olla ollenkaan sitä miestä missään kohtaa. Ja niiden pitäisi olla vaan semmoisia niin kuin periaatteessa näyttää tunteet ja olla kilttejä ja siis, ei saisi taistella eikä painia eikä kilpailla mistään. Siis ideaali nuori mies tällä hetkellä varmaan feministien näkökulmasta onkin sellainen mies, joka käyttäytyy niin kuin nainen. Niin. Ja siinä tulee vaan se ongelma, että viime kädessä naiset kuitenkin hakee miehestä myös niitä miehekkäitä piirteitä. Ja tässä tullaan just sit siihen ongelmaan, että löytääkö sitten sellaiset ihmiset toisensa. Et jos mä itse kuvittelisin, että mä olisin nyt niinku pariutumismarkkinoilla ja olisi hirvittävän miehekäs nainen, niin en minä kokisi sitä välttämättä mitenkään semmoisena niinku tavattoman kiinnostavana asiana. Mutta et sen saman voisi verrata, että jos on sitten nainen, niin onko sitten se niin kiinnostavaa, jos se mies, mikä siinä tulee, niin on sitten niin kuin naismainen. Ja siis ei se ihan niin yksinkertaista ole. Siis on mitään näistä. Siis ihmisryhmien sisällähän on niin valtavan isot erot. Siis miehien sisällä on niin valtavat erot esimerkiksi psykologisesti, että ne on paljon suuremmat kuin miesten ja naisten keskimääräiset erot. Ja samoin naisten sisällä. Että naisissa on äärimmäisen naisellisia ja sitten on miehekkäitä. Niin. Sitten on miehissä on äärimmäisen miehekkäitä ja sitten on naisellisia. Se täytyy aina muistaa, että melkein kaikille jonkinlainen vastapari löytyy, mutta se, että semmoisella yleisellä tasolla se sukupuolierojen häivyttäminen pojilta ja tytöiltä, niin totta kai se vaikuttaa siihen, että millä tavalla esimerkiksi ne tytöt näkee niitä poikia. Mä näkisin, että tämä on yksi merkittävä tekijä, että miksi pojat syrjäytyy niin paljon. Se on hyvin paljon mahdollista, koska pojat koetaan väkisin ajaa semmoiseen lokeroon, missä he eivät ole, ja he koetaan sitten periaatteessa pärjätä siinä yhteiskunnassa sellaisesta lokerosta, mitä he eivät luontaisesti kuitenkaan olekaan. Ja sitten se on mielenkiintoinen se, että kuinka moni nainen tosiaankaan oikeasti sitten loppujen lopuksi ja pariutumismarkkinoilla haluaa sitten sen todellakin itkevän, todella tunteikkaan ja sellaisen niin kuin kiltin ja täysin naisellisen miehen. Haluaako sen, viehättääkö se sitä 15-kesästä tyttöä, tämmöinen poika sitten, joka onkin todella naisellinen joka asiassa, niin mä en usko, että se viehättää kovin montaa näistä tytöistä. Niin ja siis kun tutkimusten mukaan, tutkimusten mukaan pariutumishierarkiahan on sellainen, että naiset pariutuu keskimäärin samalla tasolla tai ylempänä olevien miesten kanssa
ja sitten taas miehet pariutuu samalla tasolla tai alempana olevien naisten kanssa. Kyllä. Ja tässähän tulee nyt se ongelma, mikä siis liittyy tähän korkeakoulutukseenkin ja ylipäänsä tähän niin kuin sukupuolten toistensa löytämiseen, niin tässä tulee se ongelma, että miehet naiset kouluttautuu korkeakouluissa ja miehet kouluttautuu ammattikouluissa, niin siinä tulee se tilanne, että kun nainen on ansiotasoltaan korkeampi ja kun naisen, esimerkiksi tutkimusten mukaan, niin naisten älykkyys on esimerkiksi sellainen asia, että se indikoi hyvin vahvasti sitä, että tuleeko nainen menemään naimisiin. Eli mitä älykkäämpi nainen on, niin sitä todennäköisemmin nainen ei mene naimisiin. Ja se johtuu ilmeisesti juuri tästä koulutushierarkiasta. Joo, ja siis siitä paljutumishierarkiasta. Eli se, että älykkyydellä on aika vahva korrelaatio esimerkiksi naimisiin menossa. Ja se korrelaatio on nimenomaan niin päin, että älykäs nainen valitsee älykkään miehen. Mm-hmm. Ja siinä on varmaan joku. Halutaan hyvät geenit jatkolta ja jotain muuta. Mä en tiedä tarkkaan mikä siinä on, mutta näitä on tutkittu ja tällaisia tuloksia on löytynyt. Onko nyt oikeasti sitten tulossa se tilanne, että naiset vaan alkaa olla niin fiksumpia kuin miehet? On sekin yksi vaihtoehto. Siis itse asiassa mä en tiedä tällä hetkellä, että miten on, jos Suomessa on älykkyyttä tutkittu, niin mitenkään ryhmätasolla. Yleensähän niitä on tutkittu tuolla käsittääkseni Suomessa. Älykkyyttä on tutkittu armeijan hakemien joukosta, eli sieltä on haettu nämä keskimääräiset älykkyysosamäärät. Mä en tästä ole ihan varma, mutta tämmöinen käsitys mulla on. Niin eikä sitä välttämättä, siinäkin voi olla se, että se voi olla taas semmoinen ala, mitä ei haluta tutkia. Ihan varmasti. Eli se, jos siellä tulisikin väärä lopulta, niin se on kyllä oikeasti kamala ajatus. Niin. Mutta se, että kun sehän on oikeasti aika mielenkiintoinen asia, että naiset pariutuu nimenomaan aina niin kuin ylöspäin ja miehet pariutuu niin kuin ei aina pääsääntöisesti. Pääsääntöisesti ylöspäin ja miehet pääsääntöisesti alaspäin, niin se, että kun naiset nykyään alkaa pääsääntöisesti käymään niitä korkeakouluja ja miehillä ammattikoulutus vaan lisääntyy koko ajan, niin mikä siinä sitten on se, käykö tässä jossain vaiheessa niin, että meillä on parisuhdemarkkinat sellaiset, että meillä on kaamea määrä yliopistokoulutettuja naisia, jotka ei vaan löydä itselleen puolisoa, ja hirveän määrä sitten taas ammattikoulutettuja miehiä, jotka ei ole itselleen puolisoa, koska ne ei kohtaa enää. Sitähän on käymässä jo. Ja aikaisemminhan tämä tilanne on taas ollut vähän niin kuin päinvastoin. Siis sitähän on käymässä jo. Niin, eli se on niin kuin menossa siihen suuntaan. Kyllä, sehän on menossa ihan selkeästi siihen suuntaan. Yksi, mikä siihen vaikuttaa voimakkaasti, on kaupungistuminen. Niin. Eli se, että ihmiset muuttaa ihan järkyttävällä tahdilla eri puolille Suomeen suuriin kaupunkeihin. Niin se on myös yksi. Miehet jää kaupunkien ulkopuolelle enemmän kuin naiset, nuoret naiset muuttaa enemmän kaupunkeihin. Ja siinäkin on opiskelupaikka. Kyllä, siellä on opiskelu. Siellä on korkeakoulut. Korkeakoulut, nimenomaan. Mutta mitenkäs tämä, kun aikaisemminhan on ollut todella voimakkaana just nämä ovien avaamiset ja tämä uhriukäsitys siitä, että niin kuin esimerkiksi Titanicistakin, että naiset piti auttaa ensin ja lapset pelastusveneisiin, niin onko tämä käsitys vielä niin kuin millään tavalla sitten voimissaan tämän päivän nuorissa, että olisiko tämä niin kuin hyväksyttävää tämä tasa-arvon temppuilu sitten tässä kohtaa enää? Koska itse asiassa Titanickihan on ainoa laiva, jossa on toteutettu edes tätä. Niin, Estoniassahan se kävi just toisinpäin. Totta kai, koska suurin osa pelastuneista oli nuoria hyväkuntoisia miehiä, koska ne jyräs kaikki muut alleen. Totta kai, koska taas siinä on se, että eihän tämmöistä uhrihierarkiasysteemiä, tällaistähän ei pystytä toteuttamaan silloin, kun on pakokauhu. Eli sehän voidaan toteuttaa vain silloin, kun se on. Mutta olisiko se vielä tänä päivän hyvien tapojen mukaista? Olisi ja miksei siihen pitäisi pyrkiäkin. Siis mun mielestä sehän on ihan päivän selvää, että vahvempien tulee auttaa heikompia tilanteessa kuin tilanteessa. Että sehän olisi niin kuin, mun mielestä olisi yhteiskunnallinen ideaali, olisi se, että vahvemmat auttaa heikompia parhaansa mukaan. Ja se, että jokainen tietysti Titanic ja Estonia nyt on vähän sellaisia aika brutaaleja esimerkkejä tähän, mutta niin kuin yhteiskunnallisella tasolla just se, että totta kai vahvemman pitää auttaa heikompaa, vahvemman pitää tukea heikompaa, mutta myös se heikomman pitää itse yrittää. Niin. Että ei voi olla sitä tilannetta, että heittäydytään vaan kokonaan. Niin. Mutta tässäkin avun armoille. Tässäkin tullaan just siihen mielenkiintoiseen paradoksiin, että kuitenkin feministien mukaan mies ja nainen ei ole toinen toistaan heikompia. No, ei tietenkään. Tässäkin kohtaa se, niin kun se homma taas kääntyy, niin kun
joka kerta niin tämä homma vaan niin kuin kääntyy takaisin oikeastaan alkutekijöihinsä ja mikään ei oikeastaan loppujen lopuksi ole mitään. Mutta se on siellä feministisen ideologian taustalla. Niin. Siis siellähän on se, eihän todellisuudessa mä en usko, että tämmöiset feministit, se oikein tämmöiset radikaalifeministit, ei ne halua ajaa naisten asiaa, ei halua ajaa mitään tasa-arvon asiaa eikä yhtään mitään muutakaan tällaista yleisesti hyväksi käsitettyä asiaa. Kyse, mitä he ajaa takaa, on jotain ihan muuta. Ihan jotain muuta kamalaa. Mikäs oli tämä, oletko päässyt lukeen tai tutustuun tähän kirjaan, mä en ole päässyt, mikä ysiluokkalaisille jaettiin tämä tasa-arvokirjainen, mikä oli feministeistä. Ja... En itse asiassa, mä en lukenut sitä kirjaa, että olen kyllä lukenut siitä kirjasta. Niin, mä en lukenut, mutta en ole saanut käsiin sitä kirjaa mistään, enkä ole päässyt lukemaan sitä. Mutta eihän se mikään salaisuus ole, että feminismi on aika kovassa huudossa. Niin, koulumaailmassa. Et tässä, taas kun palataan tähän yliopistomaailmaan, niin valtaosa opettajista ja tällaisista niin on naisia. Ja sitten taas naisiin tämä kuitenkin, vaikka iso osa naisista ei pidä tätä feminismiajatusta niin kuin millään lailla korkeana, niin kyllähän se kannatus siellä kuitenkin heidän puolella vahvempaa on. Totta kai on se kuitenkin heille päin suunnattu ajatus. On. Toki niitä miehiäkin on paljon, jotka kannattaa feminismiä, mutta... Osat haluat tulla kastroiduiksi. Mitenkäs feminismi tänä päivänä sitten vaikuttaa ihan meidän tavallisten tallaajien perheisiin? No, ei välttämättä ihan kauheasti, mutta miten se haluaisi vaikuttaa, niin on kotitöihin ja isään ja äitiin ja kaikkeen muuhun, mikä perheisiin liittyy. Onko teillä vielä, Sami, ihan normaalit isä- ja äiti-roolit olemassa? Toistaiseksi ainakin mennään ihan näillä perinteisillä isä- ja äiti-rooleilla. Ruotsissahan on ollut tämä tapaus, missä vanhemmat päättivät, että nämä perinteiset roolit on hieman liian sukupuolittavat, ja muistaakseni he alkoivat kutsua itseään, oliko se nyt kettu ja kissa. Ja onhan siellä sitten sen jälkeen päätetty muun muassa, että Jumalaan liitettävä tämä miespuolinen etuliite niin on myös väärä ja sen täytyy olla sukupuolineutraali. Että kyllähän tätä nyt on nähtävillä ympäristössä aika vahvastikin. Tässäkin kohtaa taas halutaan vaan niin kuin sekoittaa käytännössä, tai ei välttämättä haluta, mutta se vaan sekoittaa lapsia. Ja kuitenkin perheissä on ihan täysin, niin kuin mieshän on aina pääsääntöisesti se tiukempi ja enemmän niin sanotusti kurittavampi vanhempi, ja äiti on sitten taas se vähän hoivaavampi pääsääntöisesti. Tietysti sekään asia ei ole niin, että se olisi aina näin, mutta aika useasti se näin päin kuitenkin menee. Pääsääntöisesti se menee näin, ja nämä samat piirteet on havaittu kulttuurista riippumatta. Eli nämä ei ole niin kuin mitenkään länsimaisen patriarkaatin tuloksia, vaan nämä on ihan nähtävillä ihan kaikissa kulttuureissa ihan yhtä lailla. Yksilökohtaisia eroja on ihan niin kuin just sanoit, että kaikki naiset eivät ole tämänlaisia, kaikki miehet eivät ole tämänlaisia, mutta se ei silti poissulje sitä, että pääsääntöisesti toimivat tavalla tavalla. Ainakaan mä en missään tapauksessa haluaiskaan niin kuin mennä päättämään sitä kenenkään pois. Mun mielestä ne perheet saa päättää tämänkin asian ihan itse. Jos jossain perheessä halutaan toimia niin, että se on äiti, joka korjaa sen auton ja isä on se, joka imuroi aina ja pesee pyykin, miksei, fine. Mutta ei siinä myöskään toisinpäin mun mielestä mitään väärää. Ei siinä ole mitään väärää. Heidän mielestä tärkeintähän on se, että niistä lapsista kasvaa järkeviä ja fiksuja aikuisia. Siis sehän on kaikki, mikä niin on tärkeää. Ei sillä ole mitään merkitystä, että kuka vaihtaa renkaat tai kuka puhaltaa pipin pois. Näin. Se vaan sattuu olemaan useammin nainen, joka on empaattisempi. Ja se sattuu olemaan useammin mies, joka on sitten vähemmän empaattisempi. Niin. Ja näihin liittyy sitten nämä juurikin, että esimerkiksi tämmöinen, sanotaan että itse olen miettinyt silleen, että isän funktio lasten kasvatuksessa on totta kai rakastaa ja pitää huolta, mutta myös vähän sellainen pikkusen potkia pehvalle eteenpäin niitä lapsia, että menkää, kokeilkaa, tehkää, yrittäkää, kokeilkaa siipiänne maailmassa. Ja äiti on sitten ehkä vähän enemmän sellainen, joka ottaa ja hoivaa ja pitää huolen sitten, jos se pipi siellä maailmassa sattuu tulemaan. Ja ehkä aika useasti myöskin se, joka koittaa vähän niin kuin välttää niitä pipejä enemmän. Sillä, että joo, isältä tulee usein, että
kiipeä nyt sinne puuhun ja äitillä vähän, että älä nyt kiipeä sinne puuhun. Siis näinhän se on. Näinhän se on. Siis se, ja tämä menee ihan mun mielestä loogisesti, että tietysti pieni mukula on sellainen, että totta kai sitä haluaa hoivata ja pitää suojella ja tällä tavalla, mutta sitten taas jos sä päädyt siihen tilanteeseen, että sä et mitään muuta tee kuin suojele sitä lasta sen ensimmäisen 15 elinvuoden aikana, niin eihän se lapsi yhteiskuntakelpoinen ole. Koska sitten kun se lapsi menee tuonne maailmaan, missä kukaan ei häntä enää pysty suojelemaan, niin se todellisuus on aivan järkyttävä sitten, mikä iskee kyllä ennemmin tai myöhemmin kasvoille. Ei uskalla mennä sinne maailmaan. Mutta mikä tämmöinen niin kuin feminiinisyys tuossa perhe-elämässä, niin äkkiä tulee mieltä, että se aiheuttaa niin kuin sitä meidän syntyvyyden laskua, mitä me haluttaisiin Suomessa ylös. Tietysti koko maapallon mittakaavassa syntyvyyttä ei haluta ylös, mutta tämä feminiismi tänä päivänä aiheuttaa myös sitä, että se hankaloittaa ensinnäkin sitä pariutumista, mutta sitten se myöskin hankaloittaa sitä, että kun se on niin kauhean väärin, että se joutuu aina nainen olemaan, joka joutuu synnyttämään. Mutta sille ikävä luonnon tosiasioiden määräävä juttu, ketään ei pakoteta synnyttää. Ei. Eihän se niin kuin se argumentti tulee mukaan siihen, että se on niin kuin periaatteessa tuhoaa sitä syntyvyyttä tai laskee syntyvyyttä, kun feminismi yleistyy koko ajan, koska naiset taas haluaa olla enemmän ja toivotaan, niin kuin feministithän toivois, ainakin siltä musta niin henkilökohtaisesti tuntuu, että ne toivois, että naiset eivät synnyttäisi lapsia. Ainakaan poikalapsia. No niin, ainakaan poikalapsia, niin. Se tuntuu siellä olevan vielä, käsittääkseni muutaman kerran ihan julkiääneenkin sanottu toive, mutta mun täytyy sanoa, että mä en suoraan sanottuna tiedä, että mikä tuosta syntyvyysilmiöstä voidaan laittaa feminismin jalkoihin, mikä voidaan laittaa talouskasvun jalkoihin, mikä voidaan laittaa empiirin kehittämisen jalkoihin, koska ne kuitenkin ne kaikki oli kohtuullisen pienen aikaikkunan sisällä nämä kaikki kolme asiaa toteutu. Epillerihän vapautti käytännössä, siis sehän on, voi niin kuin sanoa, että se on ehkä maailmanhistorian yksi suurimpia, ellei suurin keksintö epilleri. Sehän vapautti, ensinnäkin se vapautti naiset seksuaalisesti, eli tuli se mahdollisuus harrastaa seksiä ilman, että on sitten jatkuvaa pelkoa siitä, että se tulee jälkikasvua. Seksi aiheuttaa sitten raskauden. Toinen oli se, että se vapautti aivan järkyttävän määrän työvoimaa markkinoille, koska sitä on tämän päivän ihmistä on vähän vaikea hahmottaa, mutta se, että kun mennään 100 vuotta taaksepäin, niin lapsia saattoi olla 5-10 helpostikin. Osa niistä sitten ikävästi kuolikin pois, mutta koska silloin ei lääkehoidot ja muut ollut vasta niin hyviä kuin nykyään, mutta se, että et siinä vaiheessa, kun se e-pilleri tuli, niin se mahdollisti niin monta eri asiaa. Se muutti niin monella tavalla meidän yhteiskuntaa. Yksi esimerkiksi ihan biologinen juttuhan on se, että naisethan kun ne ovuloi, niin silloin nainen haluaa miehekkäämpää miestä. Naiset pitää viehättävämpänä, feminiinisempää miestä silloin, kun he eivät ovuloi. Kun taas sitten, kun he ovuloi, niin he pitää viehättävämpänä tämmöistä miehekkäämpää miestä. Ja mitä se e-pilleri tekee? Epilleri ei sitä ole. Eli kuinka paljon se on vaikuttanut sitten siihen, että tämmöinen feminismi on päässyt näin tähän mittakaavaan. Niin. Ja sitten se just, että et mikä noista on syy ja mikä noista on seuraus. Kuten sanottu, niin nyt meillä on se. Eli on siis hyvin paljon mahdollista, että epillerit vaan on mahdollistanut meidän koko länsimaisen talouskasvun siitä tähän päivään, kun epillerit on kehitetty. No itse asiassa se on melko varmaa, että tämä asia on juurikin näin. Nykyään naisilla on kuitenkin vähemmän aikaa kotitöihin, koska naisetkin on mennyt sinne työelämään. Toisin kuin ennenhän naisen työelämä oli se, että nainen oli kotona, hoiti lapset ja mies hankki sen rahan siihen taloon. Et miettii, että varmasti tässä on feminismillä iso osuus, mutta kyllä tässä myös kapitalismilla on aika vahva osuus, koska me koko ajan pyritään kasvattaa meidän taloutta. Niin ei naisten tarvitse olla töissä, jos ei haluta talouskasvua. Niin. Että talouskasvuhan vaatii sitä, että mahdollisimman iso osa porukasta tulee olemaan sen työmarkkinoiden käytettävissä. Ja nyt täytyy muistaa, että tämäkään ei ole automaattisesti huono asia. Niin. Se argumentti ei nyt ole, että naisten pitäisi olla kotona, että naiset ei saisi olla töissä. Se ei ole nyt se pointti.
Ei, se pointti on nimenomaan se, että nämä todennäköisesti nämä asiat liittyy toisiinsa. Niin, se, että sä toteat sen, että asiat liittyy toisiinsa, niin ei tarkoita, että sä pitäisit sitä jotenkin niin kuin hyvänä tai huonona. Että tässä ei tehdä nyt, tai ainakaan mä en tee minkäänlaista sellaista niin kuin moraalista kannanottoa siihen, niin, että se on huono asia, että naiset on työelämässä. Mä vaan totean, että sillä on seurauksia, myös muita kuin taloudellisia. Niin kuin monesti monissa asioissa ajatellaan just niin, että jos sanoo, että joku asia saattaa vaikuttaa johonkin tai se vaikuttaa johonkin, niin se on automaattisesti sitä mieltä, että se on huono asia, että se vaikuttaa siihen. Taikka että se on huono asia, mutta eihän tässäkään ei ole kysymys siitä, vaan tässä on kysymys just siitä, että mietitään sitä, että mistä nämä tämmöiset niin yhteiskunnalliset asiat voisivat tänä päivänä johtua. Eli kyllä, mitkä ne on, mitkä tämä on menossa täällä. Onkin näin. Kun sä otat tämän vanhempainvapaalain, mikä kaatui. Kyllä. Mikä oli todella mielenkiintoinen, missä pyrittiin sen nimenomainen tarkoitushan oli saada naiset nopeammin työelämään. Ja sehän kaatui sitten viime kädessä se kaatui siihen, että kun ministeriössä tehtiin laskelmat, että se olisi maksanut aivan järkyttävän paljon, kun ne lapset olisi joutunut tulemaan hoitoon niin paljon aikaisemmin, koska ne isät ei olisi jäänyt hoitaa niitä lapsia sinne kotiin. Kun se alkuperäinen argumenttihan oli se, että isien pitää jäädä lasten kanssa kotiin ja naiset menee töihin. Sehän oli tämä 666-malli, eli 6 kuukautta. Yhdessä päätettäväksi 6 kuukautta äidille, 6 kuukautta isälle. Ja kun ne laski siinä lopussa, niin olisiko miesten pitänyt nelinkertaistaa toi kotiin jäämisen määrä, jotta se olisi ollut yhteiskunnalle kustannusneutraali ratkaisu. Eli sehän olisi muuttanut, se systeemi olisi mennyt siihen, että 6 kuukautta yhteistä aikaa äiti ollut, 6 kuukautta äidin aikaa ja sen jälkeen se lapsi olisi mennyt vuoden ikäisenä hoitoon. Näin. Se on käytännössä näin. Ja kun siihenhän ympättiin tämä vanhempainvapaan muutos, eli nythän se oli 3 vuoteen, kun se on nyt se mahdollisuus olla lapsen kanssa kotona, niin sehän olisi jäänyt pois. Näinpä. Ja sitähän käyttää todella monet vanhemmat käyttää tätä vanhempainvapaata, ja he on sen 3 vuotta, jonka jälkeen se lapsi menee tarhaan. No se mahdollisuus olisi poistunut, niin sen jälkeen sen äidin ja isän olisi ollut pakko laittaa lapsi tarhaan vuoden ikäisenä, riippumatta siitä, olisiko se lapsi ollut valmis mennä sinne tarhaan. Haluaako ne vanhemmat laittaa? Ei tietenkään halua, mutta ei sitä kysy. Nimenomaan. Mä olin yhdessä tilaisuudessa, missä SOK, se oli muistaakseni ekonomisti, esitteli tätä. Ja joka toinen sana, mitä siellä sanottiin, oli tasa-arvo. Joka toinen sana, että on äärimmäisen tärkeää, että me saadaan naiset työelämään. Ja on äärimmäisen tärkeää, että miehet osallistuvat tasapuolisesti lastenhoitoon. Mä kuuntelin sitä luentoa vähän aikaa, ja sitten mä ajattelin, että ehkä ei olisi pitänyt avata suuntaan, mutta aukasin sitten kuitenkin. Mä kysyisin 2 kysymystä. Ensinnäkin se, että miten tässä sun jutussa käyttäytyy valinnanvapaus. Eli yksilöiden oikeus, perheiden oikeus itse päättää, kuka on paras hoitava, koska mä oletan oikeasti, että ihan tasan tarkkaan jokaisessa perheessä on se paras tieto siitä, kuka siinä perheessä on paras niitä lapsia kussakin tilanteessa hoitamaan. Ja sitten siinä on yksi toinen äärimmäisen tärkeä ja iso kysymys, että esimerkiksi meillä, vaikka me oltaisiin haluttu tehdä niin, ja mä en nyt sano, että me oltaisiin haluttu, vaan mä sanon, että vaikka me oltaisiin haluttu tehdä niin, että mä olisin jäänyt kotiin. Niin se ei ollut missään tapauksessa taloudellisesti mahdollista meidänkin tapauksessa. Kun mun mielestä paras järjestelmä on sellainen, joka huomioi perheiden yksilölliset tarpeet. Niin ja se, että itse päättää. Se on tärkeää. Juuri tämä. Eli se perhe tietää itse oman tilanteensa, se perhe päättää, että et kuka on paras jäämään kotiin sitä lasta hoitaa. Ja pirulauta sen verran rohkeasti uskallan vielä väittää, että aika monessa perheessä se äiti haluaa jäädä sen lapsen kanssa kotiin. Mutta siirryttäisikö me sitten tätä meidän keskustelussa seuraavalle portaalle tästä perhehommasta ja siihen, että mitä tämä nykypäivän feminismin toitottaminen ja tällaisien asioiden vatvominen kokonaisuutenaankin ylipäätään vaikuttaa meidän lapsiin ja nuoriin muutakin kautta kuin sitä pariutumisen kautta, jota vähän aikaisemmin käsiteltiin, mutta sitten niin ihan yleisesti vaan lapsiin, että miten tämä vaikuttaa koulumaailmaan ja tällaiseen muuhun. Ja mun näkövinkkelistä tämä ainakin vaikuttaa pitkälti siihen, että koska pojat kuitenkin on äärimmäisen kilpailullisia ja fyysisiä monesti ja vähän haluaa painessa muuta, niin tämmöinen niin kuin poikien muokkaaminen, niin se vaikuttaa niin kuin lasten psyykkeeseenkin jo todella paljon. Ja siis saattaa olla jopa iso syy siihen, minkä takia meillä on lapsilla niin paljon kaiken maailman mielenterveysongelmia ja tällaista. Vai kuinka sä näet tämän asian? ADHD.
autismi, kaikki tällaiset, niin nehän on lisääntynyt tavattoman paljon. Sitä syypää tähän yötitään sitten kaikenlaisista ympäristöjutuista, että olisiko se huomio, olisiko se deodoranttia, olisiko se rokotteita, olisiko se mitä tahansa. Ja todellisuudessa mä, tietysti kun eihän minä mikään lääketieteen ekspertti ole. En osaa noita asioita niin hyvin diagnosoida, mutta mä en pitäisi mitenkään mahdottomana, että nykyinen koulujärjestelmä ja tämä meidän kasvatusmalli, miten me nykyään kasvatetaan, olisi jotenkin niin kuin vaikuttavana tekijänä siihen. Mm. Eli se, että liikkuminen jää koko ajan vähemmälle ja vähemmälle. Mm. Lapset liikkuu koko ajan vähemmän, että nyt aletaan esikoulua on 6 vanhoille, en tiedä, että alkaa kohta ole jo, että esikoulua on 5 vanhoille. Sitähän esitettiin tässä. Kyllä. Ja se, että tokihan siellä liikutaan siellä esikoulussa, en mä sitä tarkoita. Ja siis mulla on, itsellä on lapset ollut, molemmat lapset tarhassa, ja ne on siis aivan siis niin mahtava paikka se tarha on ollut, että ei minkäänlaista kritiikkiä sitä kohtaa, mutta se järjestelmä sellaisenaan, joka niin kuin yllyttää kasvattaa lapsia sillä tavalla, että se ei välttämättä ole heidän sukupuolen näkökulmasta niin kuin johdonmukaista. Eli just se, että kun pojat on kilpailuhenkisiä, pojat on aggressiivisempia, pojat on vähemmän verbaalisia verrattuna tyttöihin, eli tytöt oppii puhumaan niin kuin puhumaan nopeammin ja tytöt oppii ilmaisee itseään, niin kuin tunneilmaisu on paljon helpompi. Ja se, että onko siinä menty sitten mettään, kun me koko ajan yritetään niin kuin tuputtaa pojille sitä tyttömäistä ilmaisua, lainausmerkeistä tyttömäistä ilmaisua, että et jos sille pojalle on luontaisempaa painia ja huutaa ja kiivetä puussa ja hänet sitten opetetaan siihen, että hän ei saa näin tehdä, vaan hänen pitää värittää tussilla ja halata, niin onko se sitten oikein ja mitä se tekee sen lapsen kehitykselle? Niin ja kun nimenomaan musta ainakin tuntuu monesti tämä nykypäiväinen kasvatustoiminta ja koulumaailma sun muu, mitä tuossa on seurannut sivusta, niin tämä näyttää niin kuin siltä, että tässä halutaan väkisin tehdä pojista tyttöjä ja tytöistä poikia. Että eihän se, että oltaisiin niin kuin sukupuolettomia, niin kuin on se väitös tässä hommassa, niin tarkoita sitä, että niitä sukupuolia pitää kohdella just niin, kun sitä vastakkaista sukupuolta kohdellaan. Eihän siinäkään ole mitään järkeä, että sehän menee aivan täysin päälaillaan se homma siinäkin kohtaa. Että sehän pitäisi mennä niin, ettei sitten ole mitään tällaisia. Siis, no kun on sukupuolet ja on sukupuolten väliset erot. Ja ne erot on sekä fyysisiä että ne on myös psykologisia. Et sä tavallaan, sen väittäminen, että näin asia ei olisi, on ihan mielipuolista. Ja vielä mielipuolisempaa on se, että jos se yritetään jollain lailla upottaa niin kuin meidän kasvatuspolitiikkaan, että niillä pienillä ihmisillä ei ole minkäänlaisia eroja. Se ei tarkoita just taas, että pojissa on eroja poikaryhmien sisällä ja tytöissä on eroja tyttöryhmien sisällä, mutta se, että pojat ja tytöt on erilaisia. Keskimäärin. Keskimäärin. Siitä ei pääse mihinkään. Ja nykyään tuntuu siltä, että se kasvattaminen, miten kasvatetaan, on enemmän naispainotteista ja enemmän feminiinistä niin kuin lähestymistapaa painottavia. Elikkä otetaan esimerkiksi tämä, mä luin juttua jostain koulun, tämä oli joku koulumaailmassa tapahtunut, eli tämmöinen liikuntaryhmien valitseminen, että kun kaksi ihmistä laitetaan valitsemaan sieltä ryhmästä nämä muut urheilijat, nuorukaiset lapset, jotka siellä liikkuu. Ja se oli hirvittävän turhauttava ja traaginen kokemus sitten niille lapsille, jotka tuli valituksi viimeisenä. Ja siitä halutaan tietysti päästä eroon. Mutta kun tässä on se ongelma, että kun sä pistät kaksi porukkaa lapsia kilpailemaan keskenään, niin heidän kuuluukin kilpailla. Niin siellä aina joku on viimeinen. Kyllä. Kilpailemiseen kuuluu ihan elimellisenä osana se, että joku voittaa ja joku häviää. Ei sitä tule poistaa koulumaailmasta. Se on sama, että koulumaailmassa on poistettu esimerkiksi arvosanat käytännössä. Että kellekään ei anneta arvosanoja, tai sitten ne arvosanojen antamisasteikko on niin hämärä. Niin. Kukaan ei oikeasti edes tiedä, että millä osaamistasolla sun pitää mitäkin saada. Ja toinen kanssa aivan järjetöntä. Se,
ja se tehdään, siis se miksi se tehdään, niin sehän on hyvä aikomus. Se on se, että yksikään lapsi ei turhautuisi tai pahoittaisi mieltänsä. Mutta se ongelmahan tulee siinä, että eihän tämä maailma toimi sillä tavalla, että kukaan ei pahota mieltänsä. Tämä maailma on oikeasti aika ikävä paikka, ja jos sut opetetaan pienestä pitäen siihen, että maailma on kiva paikka, ikinä sua ei kukaan ei sano sulle ikävästi, tai sä et ole ikinä viimeinen, tai sä et häviä ikinä missään, niin se on pirun kova paikka sellaiselle ihmiselle, kun hän joutuu tuonne aikuisten maailmaan selviä, että asiat ei olekaan näin. Se saattaa olla jopa ylitsepääsemätöntä. Ja tämä, että jos sä poistat koulumaailmasta esimerkiksi kaiken kilpailun, kukaan ei saa olla huono. Ja kun siinähän on tässä, kun otit alkuun esimerkkinä just tämän, että valitaan niitä lapsia sieltä, nämä kaksi valittiin omat joukkueensa, niin kun se näkövinkkelihän pitäisi olla se, että se, joka on viimeisenä, niin haluaa nyt pelata sitä kyseistä peliä niin hyvin, että hän ei seuraavalla kertaa ole viimeinen. Eikä niin, että hän sitten niin kuin lannistuisi siitä. Kun sehän pitäisi nimenomaan opettaa sille lapselle, pitäisi koittaa opettaa sitä harjoittelemalla, sä pääset siitä viimeisyydestä eroon. Sä et ole enää se viimeinen. Sä et ole se huonoin tässä lajissa. Vaikka ei se, tietenkin se lapsi ei ole huono, mutta eikä tässä kukaan sitä sano, että se täytyisi olla kaikkien olla parhaita tai kaikkien sulla... Ei kukaan voi olla kaikessa parhaita. Niin. Eikä niinku sitä, mutta siis se nimenomaan se asia sitä, että se pitäisi niinku pystyä opettamaan sen, että sun pitää niinku tehdä töitä sen eteen, jotta sä nouset siinä hierarkiassa ylöspäin. Ja sitten ihan yksi pirun hyvä opetus, mikä pitäisi olla, on se, että sillä ei ole niin väliä, vaikka sä olisitkin huono jossain. Ne. Ei sillä ole mitään merkitystä. Jos sä yrität, jos sä ponnistelet, jos sä teet parhaas, se riittää. Ei sun tarvi olla paras. Kaikessa. Ei läheskään kaikessa. Niin. Jokainen, mä sanon, että ihan jokainen on jossain hyvä. Niin on. Sellaista ihmistä ei ole, joka ei olisi jossain hyvä. Mutta se on täysin eri asia kuin sit se, että suojellaan ihmisiä siltä, että he ei koskaan koe sitä, että he on huonoimpia jossain. Mä itse esimerkiksi aikanaan yläasteella, niin mä olin aivan surkea liikunnassa, mutta valittiin viimeisenä melkein joka kerta. Mitä sitten? Ei se ole mikään maailmanloppu. Ei se ole mikään asia, miltä niin kuin pitää ihmisiä suojella niin tavattoman paljon. Sama näiden arvosanojen anto, että jotta ihmiset ei tuntisi itseensä tai lapset ei tuntisi itseensä niin kuin huonommiksi kuin toisen. No jos sä olet Englannissa huonompi kuin naapuri, niin sä olet Englannissa huonompi kuin naapuri. Nimenomaan. Se tosiasia ei muutu siitä miksikään, jos sä jätät sen kertomatta ihmiselle. Ja sitten kaikkein pelottavintahan tässä on koko tässä lapsen ja nuoren näkövinkkeessä tässä koko tämmöisessä niin kuin tasapäistämisessä ja siinä, että vaalitaan sitä, ettei kukaan vaan pahoittaisi mieltänsä. Kun kumminkin sitten tulee jossain vaiheessa se murrosikä, jossa joka ikinen joutuu kohtaamaan niitä elämän realiteetteja, että niitä tulee niitä pettymyksiä. Kyllä. Tulee niitä vastakkaisen sukupuolen tarjoamia pettymyksiä, tulee pettymyksiä kouluun haussa, tulee pettymyksiä jos vaikka missä. Ja sut on koko ajan sut on viety siihen, että älä tarvitse pettyä ikinä. Täällä nykypäivän maailmassa pojat on äkkiä ja tytötkin varmasti, niin ne on ensinnäkin hukussa sen oman sukupuoli-identiteettinsä tai tämän sukupuolensa kanssa, kun on koko ajan toitettu. Sitten niitä on varjeltu pettymyksiltä. Ja sitten ne kaikki tää tulee niinku siinä yhdessä köntässä. Sitten se oma kroppa vielä muuttuu. Äkkiä se oma minäkuvakin muuttuu aivan toivottomasti. Ja kaikki menee aivan niinku, siis se on ihan järjetön muutos. Ja me ajetaan sitä tilannetta niin kuin ihan järjettömällä tehokkuudella semmoiseen kamalaan kaaukseen, että nuori aivan sekaisin. Ja sitten ihmetellään, miksi teini-ikäisillä on vaikeaa. Niin, se tehdään hyvillä tarkoituksilla. Koska siis mä ymmärrän, siis jos sä ajattelet ihan puhtaasti empaattisesti, niin totta kai sähän pyrit välttämään viimeiseen asti, että lapselle ei tule koskaan paha mieli. No mitä sitten yhteiskunnan pitäisi tämän asian tiimoilta tehdä meidän mielestä? Yhteiskunnahan pitäisi viedä sitä asiaa siihen suuntaan, että tätä koko feminismi-asiaa ja koko tätä sukupuolten tasapäistämistä viedä siihen suuntaan, että kaikki on vaan tosiaan lähtökohtaisesti tasa-arvoisia, mutta kuitenkin niin, että sillä on niin kuin yksilöllä ja kokonaisuutena niin mahdollisuus siihen, että me ollaan myöskin erilaisia. Vai mitä sä oot tästä niin kuin ajatellut, että siihen suuntaan niin mun näkövinkkeistä pitäisi viedä, että kaikilla meillä annetaan tasapäiset mahdollisuudet ja kenelläkään ei ole niin kuin yhteiskunnan tasollakaan niin päätäntävaltaa siitä, että kuka, mitä joku muu tekee sen asian. Nimenomaan, siis hyvin pitkälti noin. Ja se, että yhteiskunnan pitäisi ehkä mahdollistaa enemmän sellainen aito ja avoin keskustelu. Eli siis pitäisi pystyä käymään, kun nykyään tuntuu, että yhteiskunnassa on vallittu sellainen hegemonia siitä, että mitä sä saat sanoa,
mitä sä saat uskoa, miten sä saat ajatella. Et esimerkiksi tämmöinen niin kuin feministityyppinen tasa-arvoajattelu on esimerkiksi sellaista, mitä ei kauheasti saa edes kyseenalaistaa. Niin kuin, eikä ainakaan sitä, että onko se hyvä vai paha. Siis nimenomaan. Niin. Eli se, että pitäisi pystyä käymään semmoista ihan avointa keskustelua asioiden hyvistä ja huonoista puolista. Ja mä näkisin, että se puuttuu meidän yhteiskunnallisella tasolla ihan kokonaan. Ja siihen varmasti vaikuttaa poliittiset puolueet paljon, eli se, että oikeastaan niin perussuomalaisiin lukuun ottamatta, niin kaikki puolueet on tietyllä tavalla hyväksynyt tämmöisen tietynlaisen kaanonin, missä vaan niin kuin sanotaan näitä tiettyjä mantroja oikeastaan miettimättä, että mitä ne tarkoittaa. Ja sitten media on hyvinkin, sanotaan, yksipuolinen tässä uutisoinnissa. Meillähän ei semmoista oikein lukuun ottamatta nyt ihan jotain muutamia poikkeustapauksia, niin meillähän ei oikein semmoista niin kuin ainakaan valtavirta konservatiivista uutistuottaja edes ole koko maassa. Et ne uutisetkin tuotetaan sillä tavalla niin kuin hyvin värittyneellä näkökulmalla. Ja se, nämä on sellaisia asioita, mitä niin kuin yhteiskunnallisesti pitäisi, niin kuin, koska sananvapaus, se, että kaikki, myös ne radikaalifeministitkin, niin he saa sanoa sanottavansa. Mutta siitä mitä he sanoo, niin siitä ei pitäisi tehdä sellaista yhdenlaista niin kuin yhtä ja ainoa totuutta. Niin kuin sananvapaudenhan pitää kestää se, että kuka tahansa saa sanoa käytännössä mitä vaan. Mutta jos sä sanot jotain ihan hölmöä, niin pitää myöskin ymmärtää se, että joku saa kertoa sulle, että sä oot puhunut ihan hölmöjä. Ja sehän tässä on niin kuin aika iso ongelma, koska tällä hetkellä sitä ei niin kuin yritetään koko ajan tehdä niin, että jos joku ajatus on ihan pöhölö, feministinen ajatus on ihan pöhölö, niin sitäkään ei saisi kyseenalaistaa. Erityisesti jos on mies. Niin, no etenkin jos on mies. Mutta niin kuin muutenkaan niin se ajatus siitä, että mitään, kaikki asiat pitäisi pystyä kyseenalaistamaan, kaikki pitäisi pystyä katsomaan aina kriittisesti, ja ihmisten pitäisi vaatia sitä. Yhteiskunnan eri tasoita, että meillähän olisi huomattavasti parempi media, jos me kansa oikeasti vaatisi sellaista mediaa. Mutta koska kansa hyväksyy vähän niin kuin tämän olotilan tällaisen ään, niin se on tämmöinen. Pikkuhiljaa se on ehkä muuttamassa. Mä luulen, että sosiaalinen media vaikuttaa siihen aika paljon. Että ihmiset yksinkertaisesti, ihmisillä on nykyään niin paljon parempi mahdollisuus päästä erilaisille tietolähteille kuin ennen. Et sen takia on niin kuin, sanotaan tämä vanhan koulukunnan media, niin alkaa olemaan vähän ihmeissään. Että se tapa, millä he uutisoi asioista, niin kyseenalaistaan koko ajan entistä enemmän. Ja se on ihan loistava asia. Se on itse asiassa on hyvä asia, että kyseenalaistetaan sitä, että kenenkään sulle toimittama tieto ei pitäisi olla sellaista, että sä et voi sitä kyseenalaistaa ja miettiä. Ja näiden isojen mediatalojen ja tämän ajatusmallin, niin sehän pitäisi olla tyytyväinen siitä, että näin tehdään. Mutta eihän tietenkään ole. Eihän ne ole, koska nehän haluaa kieltää sen, mutta siis se pitää olla tyytyväinen, koska aina kuitenkin kritiikkihän vie sua vaan eteenpäin. No. Jos sä osaat ottaa sen vastaan. Eihän se kyllä. Siis eihän saa vaan miettiä sitä asiaa. Paitsi että saattaa se jossain tapauksessa, jos se kritiikki on tarpeeksi perusteellista ja hyvää, niin se saattaa romahduttaa. Sanotaan, että joku tämmöinen feministinen ajattelijakin, niin jos hän kykenee ottamaan vastaan semmoista tietoa, mikä on ristiriidassa hänen uskomustensa kanssa, niin ei hän kauhean kauan enää feministi ole. Se on totta. Mutta mites niin kun kuntatasolla, niin mihinkä suuntaan kuntia voitaisiin tässä asiassa sitten lähteä viemään? Että mikä olisi oikea suunta, mihinkä kuntatasolla voitaisiin viedä tätä hommaa? No tietysti kuntaa nyt sitoo lainsäädäntö, mikä on aika pitkälti esimerkiksi just näissä lautakunta-asioissa. Et tokihan kunnatkin voi sitä viestiä eteenpäin viedä, että tämä on pölhöä. Niin. Koska se on pölhöä. Niin. En itse asiassa, mutta jos mulla ei ole tietoa, että onko sitä mikään kunta ihan hirveästi protestoinut. Sen sanotaan nyt tämmöisissä niin kuin se on äärimmäisen vaikea. Pienempien piirien keskusteluissa sitä on kyllä kyseenalaistettu aika vahvastikin. Eli siinä on ollut just se ongelma, että ei tahdota oikein löytää ihmisiä, että jos meidän täytyy vaikka tekniseen lautakuntaan saada naisia, niin sinne ei ole ihan jonossa asti aina niitä naisehdokkaita. Kyllä sinne aina ne löytyy ja järjestyy, mutta se, että onko se nyt sitten optimaalinen tapa täyttää jotain lautakuntapaikkoa, niin siitä voidaan olla sitten montaa mieltä. Niin, ja kun tilannehan on se, että nehän menee käytännössä niin, että jos on
naispaikka on pääpaikka, niin varapaikka on miespaikka. Niin käytännössähän tätä hommaa kierretään sitten sillä, vaikka kukaan ei sitä myönnä, enkä mäkään myönnä, mutta siitä huolimatta se kierretään vaan raakasti sillä, että aina sitten se varahenkilö saattaa istuakin siellä. Sillä on jostain syystä se päähenkilöllä on aina joku este. Ja tämä, niin kuin, tässäkin kohtaa, tämäkin vaan todistaa sen faktan, että se on ongelma. Näin ei voida tehdä. Niin, siis tässä on, ei ole mitään järkeä. Niin ja sitten se on ongelma. Se on ongelma. Se on ongelma nyt ensinnäkin juurikin sen, pelkästään sen kiintiön kannalta, mutta sitten se on ongelma se koko järjestelmän uskottavuuden kannalta. Nimenomaan. Jos jotain ihmisiä nyt sitten valitaan johonkin tehtävään ja he ei oikeasti edes halua sinne, niin kyllähän se luo oikeasti se luo aika ison uskottavuusongelman koko järjestelmälle. Toinen asia tietysti, mihin voi vaikuttaa, on koulut. Siis se, että kyllähän kunta pystyy jonkun verran siihenkin vaikuttamaan, että millä tavalla mitäkin asioita koulussa tuodaan esille. Toki on sekin ohjattua vahvasti hallituksenkin toimesta tai valtion toimesta, mutta enemmänkin mä sitten näkisin sen, että se seuraava pykälä, millä siihen pyrittäisiin vaikuttaa, olisi nimenomaan niin kuin perheet ja sitten olisi niin kuin yksilöt itsessään. Eli ihan jokaisen pitäisi miettiä ihan niin kuin itsekseen, että uskooko hän esimerkiksi, että sukupuolilla ei ole mitään eroa. Uskooko tämä ihminen ihan aikuisten oikeasti, että kaikki ihmiset ovat syntyessään pelkkää muovailuvahaa, johon ei ole vaikuttanut mikään biologinen tekijä tai mikään muukaan asia, vaan että kaikki on niin kuin opetuksen tai matriarkaalisen kulttuurin tai jonkun muun tuotosta. Että ihminen olisi periaatteessa semmoinen muovailu vähän pallo, että uskoiko joku siihen oikeasti, että ihminen vaan on semmoinen köntti, josta sitten käytännössä kätilö vetelee jalat ja kädet ja pään erilleen ja sitten sitä lähdetään siitä viemään eteenpäin. Sitten tuossa on edelleen se ongelma, että jos nyt uskoo, että asia on näin, niin miten sitten selitetään kaikki eläinmaailman tapahtumat? Näinpä. Että siis miten eläimet toimii sukupuolipainotteisesti, että eläimilläkin on sukupuoliroolit, miten minkä mukaan ne toimii. Näinpä. Niin onhan se kumma, että kuka sitten, mikä se kulttuuriympäristö on, mikä saa leijonauroksen ja leijonaaraan käyttäytymään eri tavalla. Tai karhuuroksen ja karhunaaraan käyttäytymään eri tavalla. Ei se kestä vaan päivän valoa semmoinen ajattelu. Se ei yksinkertaisesti, se ei vaan kestä sitä. Ja se, että muutenkin niin kuin pitäisi ehkä kannustaa niin kuin ihmisiä enemmän sellaiseen perinteiseen ajattelumalliin ja siihen, että ihmisten pitäisi yrittää olla niin hyviä yksilöitä, kun he vaan pystyy olemaan, niin hyviä miehiä, niin hyviä naisia. Niitä tapoja on olla, tapoja olla mies ja tapoja olla nainen, niitä on ääretön määrä erilaisia. Se ei silti tarkoita sitä, että naiset on miehiä ja miehet on naisia. Et sen pitäisi niinku löytää se sellainen niin kuin usko ja järki siihen omaan tekemiseen. Ja uskolla mä en nyt tarkoita mitään niin kuin raamatullista, vaan mä tarkoitan sitä uskoa ja luottoa siihen, että jos sä ajattelet, että tämä asia ei ole oikein, kun joku ilmoittaa jotain, että ei ole olemassa isä ja äiti, että on ollut kettu ja kissa, niin jos se sun mielestä on kahelia, niin se pitäisi uskaltaa sanoa. Se on yksi tosi tärkeä asia, koska ihmiset pelkää nykyään ihan hirveästi. Tämä Porjatsin episodi, mikä tässä juuri oli muutama päivä takaperin, on klassinen esimerkki siitä, että ihmiset... Ja se on ihan ymmärrettävä, että ne ihmiset rupeaa tehdä, koska näin käy. Joo, juuri tämä on se pointti. Eli se, että ihmiset pelkää sitä, että jos he sanoo, mitä he ajattelee, että sillä on negatiivisia seurauksia heille, ja he tekee sen ihan syystä. Niin. Ja nythän se pitäisi olla ihan oikeasti niin, että ihmisten pitäisi nyt herätä ja miettiä, että ollaanko me nyt oikeasti menossa semmoiseen yhteiskuntaan, missä sä et saa sanoa edes kohtuullisen neutraaleita mielipiteitä ilman ihan totaalista sosiaalista lynkkausta, minkä seurauksena sä menetät työpaikkansa. Nimenomaan. Ja onko se semmoinen maailma, mitä me halutaan? Ja sitä joka ikisen teistäkin pitäisi miettiä, että haluatko sä ihan oikeasti sellaisen maailman, missä sellainen asia, että sä sanot jotain, mikä ei jotakuta miellytä, niin se saattaa aiheuttaa sen, että sulta lähtee työ. Taikka sellaisen maailman, että ihmisiä ruvetaan kouluttaa vastasyntymästä
johonkin ihan pöhölöön ajatusmalliin ja siihen, että ei tyttöjä ja poikia ole. Siihenkin asiaan sä voit vaikuttaa ainoastaan tässä maassa tekemällä kansalaisaktiivisesti hommia ja äänestämällä. Ja tietysti varmasti tiedät, että ketä sun kannattaa äänestää, jos haluat pelkästään äänestämällä vaikuttaa. The mission is over, Commander. Let's get out of these wet things. Nobody does it better.